Täytyy ensin tässä tää koittaa saada ratkaisua tää ton noin tuo perälavan arvuutus, ettei se jää tollaan sen tää loppureissuojaksi. Ai niin, tää on neutrilla. Pysyy tollai. Täytyy nyt tässä kurvissa niin varoittaa taas suota tossa. Tuo suo on tosiaan tätä nykyään merkattuna kartallekin. Jostakin jos ei sitä nyt laita paikalle. Vittu, tässä on näitä suonsilmäkkeitä enempikin tässä tien varrella. Johan nyt on. Oi Jeesus, niin oikeesti tuo perälavan kanssa. Kos se tuossa käsikaasussa jotain, mikä liittyy tuohon perälapaan. No ei tietenkään. Ja kun nyt se on se. Sitten pitäis toi vähentää ehkä tuota käsikaasun voimaa. Hemmetin penaa nyt siinä. Mies nyt penaa siitä muualle. Jätä minut rauhaa. Niin nyt. Nyt se on paikallaan. Hyvä. Tuolla ei ole ollenkaan tuolla. Joten mennään tänne. Täältä niitä taatusti löytyy. No niin, nyt se varmaan. Lava on siinä ihan paikalla, hyvä. Jatketaan vaan matkaa. Se oli jossain täällä semmonen yksi tietty paikka, missä niitä on niitä. Mitä ne toi niitä viljapaaleja? Täällä oli semmonen iso peltoalue. Mikä ihmeen tyyppi tuo nyt oikein kävelee? No ei hemmetti, onks toi nyt se. Mikä toi nyt oli, Jukka vai mikä se oli noissa NPC-hahmoissa?
että minkä ihmeen takia ton tyyppi oli pakko lähteä tulemaan suoraan traktorin päälle. En tiedä. Onneksi no sentään osaa väistää traktoria. Olisi nimittäin aika pyllistä, jos noi ei osaisi väistää traktoria. No niin, siinä tulee jotain sosta peltoa, että hei, mitä vittua oli oikeesti? Toi yksi mulkku tossa. Tää nyt tuu siihen suoraan traktorin alle. En tiedä mikä ihme fetissi noilla autokuskeilla on syöksyä suoraan traktorin alle. No jotenkin se kopeita osaa niistä. Tosi ei se minunkaan vikaa. Mutta täällä pitäisi olla hetkinen. Tekikös tuolla noita dinosauruksen munia tuolla noin tuo kauempana tuolla suunnassa. Eli niitä sitten pitäisi alkaa sitten ottamaan kiitiin. Jahas. Se on vaan kun toi jano ja nälkäpaakki huutaa hoosiannaa ja minulle on minkään sorti evästä mukana. Voi perse. Oho. Vielä väärä näppis. Kävipä hassusti. Kävi erittäin hassusti tässä nyt sitten. Siis ei pitänyt ihan noinkaan käydä. Mutta valitettavasti. Siinä pääs sitten noin käymään vähän hassulla tavalla. Tää nyt tuli sitten tää yhden tämmösenkin osautuksen munan päälle. No, näten näin, että näet on täällä voimamies olilla. Ja heitän se viljapaalin sinne. Joten siinä oli yksi vähempi. Nyt ei poliisit voi antaa minulle sakko jakaa, koska tommon on mukana. Siellä on muuten toinen tässä. Tää on viljapaali numero 22, tämä. Ja näitä pitää sitten niin viiä sille asiakkaalle. Sille Ketvokalle. Se on se miehen virallinen sukunimi. Etunimi ei ole ainakaan vielä mainittu missä, että kai sekin selviää luultavasti sen Ketvokan se etunimi. Tää on vähän semmonen villiveikkaus tämä. Viljapaali 21, joo. No niin, siinähän niitä alkaa olla hyvissä määrin joo. Ainakin noin kolme. Noin kaksi
täytyy jättää ehkä tänne. Tai en tiedä, minä voisin no tietysti ottaa riskinkin. Tai en kyllä rupee ottaa. Mä hoikan sen sitten myöhemmin, noi pari, jotka jää tänne. Että niitten suhteen minä jätän ne rauhaan ja lähden tästä vetämään. Vitu mulkku. No. No niin, nyt sitä sitten. Täytyy tohon päästä tohon tielle ja nyt se alkaa se matka. Siinä ne kulkee mukana ne hiljapaalit somasti. Laitan mahdollisimman suuren tehon tähän traktoriin, että tässä pääsee mahdollisimman vähällä ajalla tonne Peräjärvelle. Mutta sinne taajamaan on kai vielä matkaa. En kyllä nyt osaa sanoa, että kuinka paljon. Se vähän riippuu tästä tiestäkin. Hetko, mitä? Ei kun nyt minä tahan tietää, missä minä olen. Tuollahan kävelee toi unto tuolla tiellä. Mitä se tossa nyt tekee? Tai se tiellä toi unto käveli vaan. Se käveli tossa pellolla, lähellä tietä. Unto on siis se, joka normaalisti kävelee lähellä tuota Peräjärven tietä. No niin, viljapaalit tulee siinä mukana kivasti. Nyt oletan, että tässä on suurempia ongelmia tässä matkalla. No niin, nyt sitten tässä muodostuu ongelmaksi semmonen, että on jano hyvin korkealla. Ja sama juttu on vähän ton nälän suhteen ja myös väsymykseen. Mun täytyy nyt jostain saada juotavaa, tai minä menen hympiä janoa. Tätä minä en kyllä itselleni toivo. Ja kyllä minä väistän, mutta ei sitä tarvi kiirehtiä. Helveti idiootti toi yks rallimies kujalla tossa, mikä meni ohi äsken. Jaa, mut lähin semmonen vesipisto on tuolla Lantakadilla. Että sinne poikkeamalla niin voisi jäädä sinänsä niin eloon toivottavasti. Mä koitan vähän säästää aikaa menemällä tästä. No niin, nyt. On kasku. Ei
Joo, ne oli, tulee kaikki tossa mukana. Nyt sinne lantakarille sitten. Ei muuten, mutta kun siellä on vettä, se semmoiseksi pumppuvesikaivo, niin sen vuoksi. Täältä sitten käännytään hiekkatielle. Oiko päätä ja sitten. Parkkeerataan traktori tähän. No niin. Mulla ei nyt ole aikaa oikein parkkijarrua etsiä, mutta missä se nyt täällä, siis missä hornan perseessä se pumppuvesikaivo täällä on? Mihin se nyt täältä on kadonnut? Kyllä, ei kun tuolla toisella puolen pihaa, joo. Äkkiä nyt sitä vettä. No niin. Siinä oli se jakso pelastettu. Enkä kuollut janoon. Niinkin olisi voinut käydä pahemmassa skenaariossa. Haetaan nyt toi traktori tuolta ja lähetään takaisin päin. Täytyy tää oikeastaan jakaa kahteen osaan tää koko homma, mutta kaikki kolme viljapaalia tuolla on mukana. Että sen suhteen asiat on ok.